Tosiaan mun nimi on Tuukka Seeslahti ja Fabrikai on firma, jota edustan tässä. Mä oon yksi Fabrikain osakkaista ja vastaan meillä kumppanuuksista ja on saanut kunnian käydä tämmöisissä tapahtumissa kertomassa meidän kokemuksia tekoäly automaation parista tuolta ostolaskujen puolelta ja sitten osaltaan myöskin pikkusen siitä, että mitenkä tekoäly toimii tässä näin kirjanpidon kontekstissa. Täytyy heti tähän alkuun sanoa se, että en ole itse devaaja, mutta olen kiinnostunut siitä, miten asiat toimii, että kovin tekniset kysymykset sit voidaan meidän kehitysporukalle ohjata ja voin palata niihin mahdollisesti myöhemmin. Mun tämän päivän agenda on tässä näin jaoteltu kahteen osaan. Tässä on alkuun lyhyesti Fabrikaista, mikä firma ollaan ja mitä tehdään. Sitten vähän tarkemmin noista ostolaskuautomaatiovaihtoehtojen eroavaisuuksista. Ja sitten tuossa on itse esityksen oikeastaan pulla, ja toi varmaan teille mielenkiintoisempi osio on osaltaan sitten tämä verkkolaskuautomaatio, tai siis verkkolaskuformaatti ja sitten ostolaskuautomaatio ja se, että mitenkä tässä meidän kontekstissa tämä verkkolaskuformaatti vaikuttaa ja minkälaisia havaintoja meidän ostolaskuaineistossa tekoälykäsittelyjen kautta on tullut tähän aihepiiriin liittyen. Firmasta lyhyesti. Meidän yritys on verrattain nuori. Me ollaan 2018 perustettu firma. Meillä on tällä hetkellä 12 kaveria töissä siellä. Keskitytään tosiaan siis ostolaskujen käsittelyn automatisointiin, eli aika kapealla vertikaalilla tehdään hommia. Ollaan ennen firman perustamista jo parisen vuotta kehitetty tuohon noin tekoälyratkaisua ja sitten tosiaan 2018 pistetty firma pystyy ja siitä asti sitten tämän kyseisen problematiikan parissa painittu tässä markkinalla. Meillä on Suomessa ohjelmistoja asiakkaina, ohjelmistokumppanuuksia. Sitten meillä on tilitoimistoja. Me ollaan tilitoimistopuolella aika vahvasti tuotekehitystä osaltamme tehty. Sitten meillä on yksittäisiä yrityksiä ja julkisen sektorin toimijoitakin on muutamia meillä, joiden ostolaskuja käsitellään meidän tekoälymallien toimesta. Ja tosiaan Suomen markkinoiden lisäksi ollaan myöskin tuolla Norjan markkinalla toimimassa tuommoisen Tripletex-järjestelmän ostolaskujen käsittelyn tehostamisen kanssa. Meillä on 67 tilitoimistoasiakasta. Siellä on isoja ja keskisuuria ja jotain pieniäkin tilitoimistoja. Meillä on yli 1800 asiakasyritystä, joiden ostolaskuja käsitellään ja yli 500 000 ostolaskurivia sitten kuukausittain menee tuolla meidän tekoälymallien kautta. Jos katsotaan vähän tarkemmin tätä vielä, että mitenkä me ollaan niin kuin osana taloushallintoa, niin tosiaan siis ostolaskujen käsittelyn kontekstissa ollaan. Tehdään tarkemmin ostolaskuille tiliöintejä, sitten ALV-käsittelyitä ja dimensioita, mitkä tässä tapauksessa tarkoittaa mukaan lukien siis kustannuspaikat, kiertolistat tai hyväksyntälistat, niin näitä myöskin sitten meidän tekoälymallilla käsitellään. Aika yleinen toimintatapa on semmoinen, että joko me integroidutaan johonkin taloudenhallinnan tai ERP-järjestelmään, haetaan sieltä ohjelmistoraipinnan kautta tietoja, tehdään tekoälykäsittelyitä ja tuodaan sinne järjestelmään. Ja sitten mahdollisesti voidaan hyödyntää meidän myöskin visuaalista käyttöliittymää siinä sitten näiden ostolaskujen käsittelyn tehostamisessa. Ja toinen vaihtoehto on sitten se, että meidän rajapintaa vastaan integroituu ohjelmistokumppani ja sitä kautta sitten meidän tekoälykyvykkyyksiä hyödyntää heidän järjestelmässään tämmöisellä mikroapplikaatiomallilla. Teille varmaan osalle saattaa olla hyvinkin tuttua ostolaskujen käsittelyn tehostaminen ylipäätään erilaiset automaatiovaihtoehdot. Ja tähän liittyen oikeastaan haluaisin käydä teidänkin kanssa läpi, että mitenkä erilaiset automaatiovaihtoehdot eroavat toisistaan, koska olette varmaan huomannut, että vuosikymmenten saatossa on teknologiastäkit saattanut vaihtua ja sitten uusimmat hienot markkinointihaippitermit otetaan siihen mukaan, niin pystytään puhumaan vähän niin kuin samoista asioista tässä, niin kun käydään tämmöistä lintuperspektiiviä automaation suhteen. Tässä on yksi tapa, miten näitä eri automaatiovaihtoehtoja voidaan hahmottaa. Karkeasti voidaan jakaa kahteen kastiin. On tämmöisiä automaatiovaihtoehtoja, jotka keskittyy tietojen täyttämisen automatisointiin, eli käytännössä vähentään kirjoitettavaa työmäärää. Täällä on
Toisella puolella sitten tämä laskujen käsittelyautomatisointi, joka sitten osaltaan vähentää, että kuinka paljon tulee ylipäätään ihmiselle laskuja käsiteltäväksi. Eli suoraan viedään kirjanpitoon sitten tuossa toisessa puolessa jo ostolaskuja, ettei niitä tarvitse ihmiselle näyttää. Tämä tietojen täyttämisen automatisointi voidaan pilkkoa vielä sitten kolmeen osaan. Tuolla on ykköstason automaatio, tarkoittaa tämmöisiä vaihtoehtoja, mitkä on siis hyvin paljon manuaalista työtä vaativat automatisointivaihtoehdot. Siellä on ohjelmistorobotiikkaa tai ihan sääntöpohjasta esimerkiksi tämmöisiä oletustilien määrittämistä. Sitten kakkostaso, siinä voidaan hyödyntää jo esimerkiksi tekoälytaustalla, jossa näiden sääntöjen tekeminen ja tilijöintien tekeminen esimerkiksi annetaan tekoälymallien tehtäväksi ja tuodaan sitten kohdejärjestelmään. Tämä kolmostason automaatio puolesta on sitten vähän pidemmälle viety jo tästä kakkostason automaatiosta. Tämä käytännössä tarkoittaa sitä, että tuodaan lisää tietoa päätöksenteon tueksi siihen, tai sitten on muuten tehty viikkailu esimerkiksi käyttöliittymäsuunnittelun suhteen, millä voidaan osaltaan tehostaa sitä, että kuinka ostolaskuja käsitellään. Sitten jos mennään tälle toiselle puolelle, täällä on laskujen käsittelyautomatisoinnin alla nelos- ja vitostaso. Tämä nelostason automaatio tarkoittaa sitä, että siellä voidaan tehdä manuaalisia määrityksiä asiakasyrityskohtaisesti ihan ihmisen toimesta esimerkiksi siihen, että millä tietyillä varmuusrajoilla ja tiettyjen euromäärien puitteissa voidaan tehdä tätä, että viedään sieltä ihmisen ohi kirjanpitoon asti näitä ostolaskuja. Ja sitten tämä vitostason automaatio, mitä mekin kutsutaan itseohjautuvaksi automaatioksi, niin sillä käytännössä tarkoitetaan sitä, että ollaan tuostakin otetaan sitten ihmistä pois ja annetaan enemmän tekoälymalleille päätäntävaltaa ja tavallaan tuodaan yksi automaatiokerros siihen vielä päälle. Me Fabrikailla tarjotaan kakkostasosta vitostason automaatioon vaihtoehtoja ja tämä vitostason itseohjautuva automaatio on meillä se kruunun jalokivi, mistä saadaan tietenkin sitten parhaita tuloksia aikaiseksi. Aika usein ollaan huomattu semmoinen, että tämä automaation käyttöönotto, ylipäätään jos puhutaan ohjelmistokumppaneista tai sitten tilitoimistoista tai yrityksistä, niin aloitetaan usein vähän ehkä matalammalta automaation tasolta ja sitten siinä, niin kuin viimekin esityksessä, niin nälkä kasvaa syödessä ja sitten ruvetaan haluamaan tehokkaampia käsittelyvaihtoehtoja ja niitä parempia hyötyjä sieltä sitten, mitä on saatavilla. Mutta tosiaan Fabrikalla tarjotaan niin kuin kakkosautomaatiosta vitosautomaatioon erilaisia vaihtoehtoja. Jos vähän kootaan tässä näin, niin me koulutetaan siis asiakasyrityskohtaisesti tekoälymallit historiadataan pohjautuen. Miten yleensä toimii on tosiaan, että kun mallit on koulutettu, niin sitten uudet ostolaskut, jotka tulee, ne käsitellään tekoälyn toimesta. Siellä tehdään temput ja voidaan tarvittaessa tosiaan viedä ihmisen ohi ihan merkittävää massaakin näistä ostolaskuista ja sitten nostaa tämmöisiä relevantteja ostolaskuja sitten ihmiselle käsiteltäväksi tarkastettavaksi. Ja vähennetään siis ihan manuaalista työtä ja ylipäätään vähemmän näitä ostolaskuja siis ihmiselle käsiteltäväksi ja sitä kautta sitten saadaan ihan merkittäviä säästöjä myöskin. Me ollaan 2018, kun on firma perustettu, niin 2019 tammikuussa ollaan tuotu meidän tämä Fabrikain käyttöliittymä markkinalle siten, että se voi ottaa oikeastaan mille tahansa yritykselle käyttöön. Et meillä on pisimmät asiakassuhteet, on kohtapuoli ei ole vielä, mutta kohtapuoli alkaa kolkuttelemaan sitä 4 vuoden rajaa tässä, niin että on ihan siis tuotantokäytön kokemuksia, eikä kyse mistään proof of conceptista tai muusta vastaavasta enää tässä kohtaa. Tässä on yksi esimerkki, että miten tuotantokäytössä voidaan saada aikaiseksi tällä itseohjautuvalla automaatiolla. Tässä on yksi tilitoimisto tämän vuoden Q1 ensimmäinen kvartaali. Siellä on tullut yli 5000 ostolaskua tuolla ajanjaksolla, ja niistä yli 3000 ollaan pystytty viemään kirjanpitoon ilman, että on tarvinnut tosiaan ihmiselle niitä nostaa käsiteltäväksi. Eli melkein 60% on ollut tässä automaatioaste. Se, mikä tässä on ollut hienoa, on ollut se, että on tarkkaan mitattu kyseisessä tilitoimistossa, että paljonko kuluu aikaa ostolaskujen käsittelyyn, on tiedetty se referenssipiste, toisaalta 34 tuntia, mikä on tosiaan aiemmin kulunut tämmöisen ostolaskumäärän käsittelyyn, ja se on pystytty pudottamaan 21 tuntia, eli yli 100 tuntia siis säästetty tuosta.
sitähän voidaan tietenkin pelata, että ne jos aikaa säästyy, niin mitä sillä säästetyllä ajalla sitten tehdään. Aika yleinen asia on se, että joko pystytään palvelemaan suurempaa asiakasmassaa, tai sitten pystytään keskittymään mielekkäämpiin työtehtäviin, tai vaihtoehtoisesti sitten voidaan tarjota lisäarvopalveluita tai parempaa asiakaspalvelua ja sitä kautta kehittää sitä toimintaa. Tätähän pystyy peilaamaan tosiaan vaikka säästettyihin palkkakustannuksiin tai sitten suurempaan laskutettavaan määrään sitä kautta myös aika helposti. Fabrikalla tarjotaan kahta eri tuotetta. Meillä on tämmöinen nykyaikaisen mallin mukaisesti tämä Restapi, eli AI Inside-brändin alla kulkee tämä rajapintavaihtoehto, missä käytännössä pystytään tarjoamaan meidän tekoälykyvykkyyksiä ohjelmistokumppaneille. Siellä taitaa tällä hetkellä olla 24. sukupolvi nyt näistä tekoälyistä meillä tuotantokäytössä. Ja sitä kautta pystyy siis eri ohjelmistot toimittamaan meille ostolaskuaineistoa, kouluttaa itse mallit, hakee sieltä käsittelyitä näille uusille tuleville ostolaskuille ja sitten tosiaan mikroapplikaatiomallin mukaisesti tehostaa sitä oman järjestelmän toimintaa, että kaikkea ei tarvitse alusta alkaen kehittää siinä. Sitten tämä toinen vaihtoehto. Tuossa vieressä näkyy pienellä kuva tuosta meidän UI:sta. Se on siis kehitetty tämmöiseksi turbokaistaksi ostolaskujen käsittelyyn. Siinä pystyy esimerkiksi useamman asiakasyrityksen ostolaskuja käsittelee samassa näkymässä ja aika paljon kiinnitetty huomio siihen, että mitä tietoa näytetään ja mitä nostetaan siihen niin kuin tavallaan huomion keskipisteeksi ja ylipäätään, että mitenkä voidaan vähän niin kuin prosessi edellä ostolaskuja käsitellä mahdollisimman tehokkaasti. Kun koulutetaan tosiaan meidän mallit asiakasyrityskohtaisesti historiadataan pohjautuen, niin sieltähän opitaan nämä tietenkin siis asiakasyrityskohtaiset käytännöt, kuinka ostolaskuja tulee käsitellä ja mitä siellä ylipäätään on olemassa niiden parissa. Tuotantokäytössä tietenkin säännöllisesti koulutetaan meidän tekoälymallit uudelleen, opitaan jatkuvasti paremmaksi niillä ja pystytään kehittämään sitä suorituskykyä siinä. Meillä on pystytään mahdollistamaan sekä rajapinnan kautta että sitten meidän tuon UI-välityksellä tämä korkein vitostason itseohjautuva automaatio. Ja ylipäätään mitä ollaan huomattu tässä näin, niin se, että kun otetaan tämmöistä tekoälyautomaatiota tähän näin ostolaskujen käsittelyn pariin, niin tuo kirjanpidon laatu yleisesti paranee ja osaltaan vähän standardoituu, että siitä tulee enemmän semmoista tavallaan tasalaatusta sitä kirjanpidosta. Ja ylipäätään sitten tosiaan vapautetaan isossa kuvassa työaikaa ja sitä sitten käytetään aina kumppanista tai asiakasyrityksestä riippuen vähän eri tavalla. Tässä on todella pikaisesti kelattuna teille Fabrikaista, että mikä firma ollaan. Ja koen, että on aika tärkeää käydä tähän näin pohjalle, koska meidän kokemukset pohjautuu tähän näin. Nyt tiedätte, että kun mennään tähän esityksen seuraavaan osaan, joka on sitten tämä verkkolaskuformaatti ja meidän kokemukset tästä automaatiosta, niin meidän firma on verrattain nuori. Me ollaan vastikään liitytty vasta verkkolaskufoorumin jäseneksi. Täällä on ollut hienoja ja tosi hyviä keskusteluita käynyt tässä näin kahvitaukojen aikana ja myöskin lounastauolla oppinut paljon tästä aiheesta lisää, mutta tässä on näkemyksiä, mitä meillä on tähän mennessä tullut verkkolaskuformaattiin liittyen. Mennään tähän osioon seuraavaksi. Päällipuolin tilanne on se, että Suomessa ja ylipäätään, no pääosin Suomessa ainakin tilanne näyttää todella hyvältä. Et meillä on Finvoice ja TEAPS XML 3.0 täällä näin käytössä. Suomi on ihan kärkikahinoissa siellä formaatin hyödyntämisen kanssa. Meillä on Tieke tehnyt jo pitkään todella hyvää duunia. Löytää listattuna muun muassa eri yritykset, minkälaiset valmiudet on käsitellä näitä viimeisimmän standardin mukaisia rakenteellisia verkkolaskuja. Sitten on vielä tämä Eurooppa-normin mukainen standardi, ja sekin on tässä listassa vielä eriteltynä. Ja eikä siinä vielä kaikki. Sitten tämän lisäksi löytyy vielä Sematron validointi tähän näin, josta pystytään siis käytännössä
määrittäen, että tehdään ihan tarkastukset laskulle, että pitää olla kuranttia tavaraa, mitä lähetetään, ja sitten jos ei ole, niin sitten palautetaan takaisin. Tähän pohjautuen, mikä meidän tosiaan kokemus on, ja korostaisin sitä, että nämä meidän kokemukset pohjautuu tosiaan tähän 67 tilitoimistoon ja päälle 1800 asiakasyritystä ja tosiaan tuommoinen 500 000 ostolaskurivien, mitä käsitellään kuukausittain, niin me ollaan täältä aineistosta huomattu, että siitä huolimatta, että meillä on yhteisesti sovitut standardit ja formaatit ja vielä on erilaiset Sematron validoinnit tähän päälle, niin aika paljon tulee ostolaskuja, joilla on ihan väärä summa. Eli jos otetaan rivikohtaiset tiedot ja alvit ja loppusummat, niin siellä on heittoa näiden parissa. Toinen, mikä toistuu, on ihan väärä vanhentunutta alvikantaa myöskin ostolaskuissa. Tämmöistäkin tulee läpi sieltä. Ja näiden lisäksi on sitten erilaista esimerkiksi latinykseen koodausta tai saattaa olla jotain konversio jossain vaiheessa. Ääkköset mennyt vähän häränpyllyä tehnyt tai tullut jotain muuta ihmeellistä siihen. No, tämähän on sitten tietenkin aina tavallaan asiakkaan ja loppukäyttäjän kautta ihan mielenkiintoinen paikka, kun näitä tulee näitä tämmöisiä tilanteita ja jos otetaan meidänkin näkökulma fabrikailla, kun me toimitetaan automaatiovaihtoehtoa asiakkaalle, niin eihän asiakas tietenkään voi tietää näistä eri formaateista ja siitä, että miten nämä järjestelmät täällä taustalla toimii, eikä osaltaan tietenkään voida olettaakaan, että tietäisi näistä asioista. Ja tämä on ihan huikea juttu, että on tiekeä verkkolaskufoorumi, jossa näistä voidaan keskustella sitten, että kuinka näitä pitäisi lähteä ratkaisemaan ja mitä ylipäätään voitaisiin tehdä, että pystyttäisiin vielä nykytilannetta pikkusen parantaa ja helpottaa. Tässä on todella pelkistetty kuva tämmöisestä ostolaskun lintuperspektiivistä, ihan pikkusen jos lisää tavallaan avaan teille tätä problematiikkaa, mitä me kohdataan ja miten tällä hetkellä me havaitaan, että tämä menee, on se, että kun täällä ylempi henkilö rupeaa luomaan laskua, lähettää laskun, se välitetään ja menee sinne esimerkiksi vastaanottavan osapuolen kirjanpitojärjestelmään, niin kun tulee tämmöisiä laskuja, jotka esimerkiksi virheellisesti tehty, niin siinähän on tällä hetkellä menee aika pitkälti niin, että täällä sitten joudutaan olemaan ihminen ihmiselle yhteydessä pyytää hyvityslaskua tai muuten sähköpostilla tai puhelimella tai millä keinolla aloitetaankaan sitä hieromista siitä, että kuinka tämä lähdetään ratkaisemaan. Ja aika paljon helpompaahan tietenkin olisi se, jos tähän pystyttäisiin tarttuun täällä laskun luomisen vaiheessa, että siihen pystyttäisiin laittamaan tarkempaa rajaa tai sitten täällä näin, kun on vaikka menossa välitykseen lasku, niin siinä kohtaa voitaisiin sanoa, että hei, täällä on loppusummat ei täsmää tai on väärää alvikantaa, jolla sitä ei ole olemassakaan enää, että pitäisi tehdä tässä kohtaa niitä korjauksia, niin sillä voisi varmaan aika paljon säästää tuossa päänvaivaa ja semmoista työtä, mikä sitten sinne loppuasiakkaille sitten kertaantuu. Ja tässähän nyt on tämä Sematron validointi, ja tämän haluan nostaa tähän näin esille ehkä sen puolesta, että tavallaan itsekin tässä rupesin vasta tätä esitystä valmistellessa viime viikolla perehtymään tähän aiheeseen sen tarkemmin ja tavallaan syvällisemmin ihmettelemään, että aluksi vaikutti siltä, että täällähän on kaikki nämä jutut on jo tehty ja kunnossa, että miten voi olla, että miksi meille tulee tämmöisiä laskuja, jotka on esimerkiksi virheellisesti, että eihän tämä mahdollista, että täällä on validoinnit käytössä. No tässähän sitten kun luki tarkemmin, niin on se, että Sematron validoinnit tehdään Eurooppa-normin mukaisille ostolaskuille, jotka siis on tätä Finvoicea ja Tajapsia, mutta ne on täytetty tuon tietyn määrityksen mukaisesti. No tästä soittelin eilen Timolle, kysyin, että miten paljonko suurin piirtein määrällisesti tässä on, ja noin 20% oli Timon valistunut arvaus siitä, että paljonko Sematron validoinnin läpi tällä hetkellä menee ostolaskuja, ja tosiaan tämä aika hyvin varmaan kuvastaa meillekin sitä, että miten meillä sitten, jos kuitenkin meidän tyypillinen varmaan asiakasmassa on pientä ja keskisuurta yritystä, missä siellä kuitenkin volyymeissa liikutaan, niin jos sieltä pieni osa on vasta validointeen piirissä, niin se ei ole ihmekään, että siellä inhimillistä virhettä sitten meidänkin malleille tulee käsiteltäväksi. No tätähän voisi lähteä ratkoon silleen, miten ehkä tähänkin mennessä ollaan osaltamme fabrikailla toimittu ja miten ollaan asiakkaille viestitty ollut se, että me ollaan sanottu, että verkkolasku on tämä juttu, että
siirtykää verkkolaskutukseen, että paperilasku on niin kuin vanha juttu, verkkolasku on tosi hyvä juttu, Finvoice ja TAPS-XML 3.0, mutta en tiedä, siis voi olla sellainen tilanne, että meidän pitäisi tämän verkkolaskutuksen lisäksi nostaa, että tämä verkkolasku tämän EU-standardin mukaisesti täytettynä on se juttu, mikä on keskiössä. Että tämä pitäisi olla niin kuin meidänkin asiakasviestinnässä se, mitä me sanotaan, että kun ohjeistatte esimerkiksi teidän asiakkaita tällä tavalla, niin sitten saatte tavallaan validoituja laskuja tekin vastaanottaa, jonka kautta osaltaan teilläkin sitten saattaa tämmöisen poikkeustapauksien myötä manuaalinen työ vähentyä. Tähän käytännössä tarkoittaa siis, että Finvoice tai TAPS-XML käytetään vaan tämän Eurooppa-normin mukaisella tavalla. Toinen vaihtoehto olisi tämmöinen, että laajennetaan tätä Shematron validointia esimerkiksi. Se otettaisiin siihen isommassa kuvassa käyttöön, vaikka pakon saattelemana. Saattaa olla haastavampa keissi ja tässä voi olla eturistiriitoja. Ja ylipäätään kun esitän tällaista, niin voi olla, että osa porukasta torppaa sen naivina lähestymistapana. Mutta tämäkin olisi kuitenkin semmoinen, millä osaltaan pystyttäisiin varmasti kokonaisvaltaisesti tavallaan verkkolaskujen sitten laatua parantamaan ja myöskin osaltaan edistämään kaikkea taloushallinnon automaatio. Tässähän on Valtiokonttori tehnyt tosiaan linjauksen, että 1. huhtikuuta alkaen vain Shematron validoinnin läpimenneitä verkkolaskuja vastaanotettaisiin. Ja tämä on semmoinen asia, mitä ehdottomasti Fabrikalla haluttaisiin tähän mukaan. Me halutaan kanssa tehdä tämmöinen linjaus ja ilmeisesti meillä on vaihtoehtoina nyt ehkä tässä kun esityksen lähenee loppua, niin haluan ehkä päättää sitten tämmöiseen niin sanottuun keskustelun avaukseen tähän näin meillä lopuksi, että tuleeko meidän Fabrikalla ehkä niin kuin lähteä asiakaskohtaisesti päivittämään meidän asiakassopimuksia tavallaan selvittämään, että ketkä pystyy toimittamaan meille tämän Eurooppa-normin mukaisia verkkolaskuja, jonka kautta ne on mukana siinä validoinnissa. Vai onko tämä enemmänkin semmoinen problematiikka, mikä pitäisi pyrkiä ratkaisemaan ohjelmallisesti ja esimerkiksi verkkolaskufoorumin porukan kesken? Kiitos, että pääsin puhun teille. Antaa tämmöisen pienen avauksen tähän. Nämä ihan huikeita ollut tämän päivän Antti tähän mennessä ja hyviä keskusteluita tässä näin ja hienoja esityksiä. Mun nimi on Tuukka Seeslahti ja tosiaan firma on Fabrikaa ja tehdään ostolaskujen käsittelyautomaatioratkaisu. Kiitos oikein paljon. No niin, sitten kysymyksiä ja kommentteja. Heti piti taas aloittaa. Tuohon sun kysymykseen, niin sulla on täys oikeus, sen sanoo jo niin sanottu verkkolaskulaki, joo. Pykälä 4. Teillä on oikeus pyytää Eurooppa-normin mukaisia ja myyjän pitäisi semmoista teille sitten lähettää. Joo. Eli toivoisinkin, että mahdollisimman moni hyödyntäisi sitä ja rupeisi vaatii se, että niin kuin pidetään niitä vanhoja formaatteja elossa tai niitä versioita, niin se, kun siellä on niitä muitakin virheitä kuin vaan se, että summat on pielessä ja alvit on pielessä. Just. Se olisi parempi, että niin kuin päivitettäisiin nyt uusimpaan versioon, jossa sitten asiat on muutenkin sitten kunnossa. Kyllä. Kiitos. Toi on ihan huikea näkökulma ja se on meille ollut ihan merkittävä oppikokemus tässä näin, koska kuitenkin tätä salapoliisityötä on muutama tunti tähän pohjalle tullut tehty ja kuitenkin mekin ollaan nyt siitä 2018 vuodesta asti oltu alalla ja tämä on meille tavallaan uusi. Niin tämä on niin kuin erittäin hyvä, että me saadaan tämä tieto tässä vaiheessa, jotta me osataan sitten esimerkiksi meidänkin asiakasviestinnässä oikealla tavalla ohjeistaa ja kertoa, että mikä on niin kuin homman nimi, jolla pystytään edesauttamaan automaatiovaihtoehtojen markkinalle jalkauttamista. Joo, kiitoksia. Tämä on tosi, tosi hyvä aihe ja ajankohtainen ja me operaattorit ollaan huomattu tämä sama juttu, eli meillä siellä validoinnissa niin keskitytään, kun Peppolissa on paljon enemmän pakollisia kenttiä kuin mitä näissä Finvoice ja TAPSin 3.0 on ja se aiheuttaa myöskin meillä sellaisia hylkyjä, että vaihdetaan, konvertoidaan Finvoicesta tai TAPSista tuohon Peppoliin ja sitten huomataan, että heitä puuttuu pakollinen tieto, jolloin se menee bumerangin takaisin. Meillä on huomenna operaattoriryhmän kokous ja tämä on yksi asia, mistä me keskustellaan, että jollain tavalla tämä pitää saada kuntoon. Ja meillä oli aiemmin minimitieto sisältö, joka tiekessä tehtiin ja jotain tämän kaltaista säännöstä varmaan tässä tarvitaan näihin, jotta saadaan niin kuin nämä asiat kuntoon, ainakin ne perusasiat sinne.
Ja sitten toinen, mikä tulee, toi on ihan hyvä, että otit esiin tämän sopimusjutun, eli lakihan antaa nytten oikeuden vaatia, tai pyytää siis. Ja se, että jos toinen ei pysty lähettämään semanttista mallia, me tehdään nyt vuodenvaihteen jälkeen ohjelmistotaloille Tieken toimesta, verkkolaskufoorumin toimesta kysely, että missä kohtaa ollaan menossa semanttisten mallien mukaan. Viime kyselyssä oli muistaakseni joku 60%, kun oli tehnyt sen tai valmiudet siihen. Niin tässä tullaan kuitenkin siihen, että Suomessa kun on vapaa sopimuslaki, sopimusoikeus yritysten välillä, niin kannattaisi kiinnittää huomiota siinä vaiheessa, kun tehdään sopimuksia toimittajan kanssa ja laittaa sinne jonkun pykälä, että mä haluan verkkolaskuna ja sitten siihen ehkä semanttinen malli tai jotain määritystä siihen. Koska se ajaa kuitenkin ohi silloin sen, että sulla on oikeus pyytää, no mä pyydän sulta semanttiset mallin, sanon, että et sä kykene lähettää sitä, niin mulla ainakaan ennakkotapaus pitää tulla. Että jos mä oon, että okei, jos et sä lähetä mulle semanttista mallia, mä en maksa sitä laskua. Ja tätä me ollaan nyt selvitetty ja se pitää ekana mennä oikeuteen ja saada ennakkotapaus, että voinko me jättää maksamatta sen, jolle sä lähetä semanttista mallia. Ja sitten jos oikeus toteaa sen, että en voi jättää maksamatta, niin sitten sillä lailla ei oikein niin kuin mitään merkitystä. Just näin, eli ei muuta kuin ennakkotapauksia odotellessa sitten vaan. No täällä nyt sitten chatista tullut muutama kysymys tämmöinen, että miten tekoäly käsittelee hyvityslaskut vai menevätkö hyvityslaskut manuaalikäsittelyyn? Joo. Tuossa on aika oikeastaan lyhyt ja yksinkertainen vastaus on se, että kun koulutetaan nämä tekoälymallit, niin lähtökohtaisesti pyritään siihen, että käsiteltäisiin kaikki ostolaskut sen parissa. Voidaan tehdä rajauksia, että sieltä tiettyjä ostolaskuja esimerkiksi ei käsitellä, tai sitten, että se on vain tietylle ostolasku niin kuin ryhmälle tehdään nämä tekoälykäsittelyt. Että se on tavallaan prosessin mukaan määritettävissä, että otetaanko niitä mukaan siihen ja lähtökohtaisesti jos otetaan, niin jos on varmuuksissa tai muissa siellä historian pohjautuen niin epävarmuutta, niin ne menee sitten aina ihmiselle kuitenkin tarkastettavaksi siinä kohtaa. Ok, kiitoksia. Sitten seuraava tämmöinen kriittinen piste. Toimittajatietojen päivitys. Miten ratkaistu automaatiolla? Toimittajatietojen päivitys. Mitäköhän tuolla tarkoitetaan? Osaako joku yleisöstä tai muuten auttaa? Vierailija 502028 voisi päivittää kysymystä. Joo. Auttakaa miestä mäessä. No niin, täällä, että miten tarvikehankinnoista syntyneet ostolaskut tarkastetaan robotilla? Verrataanko esimerkiksi vastaan, vastaanottoihin vai tilauksiin? Niin. Tosiaan me kehitetään tekoälymalleja tähän näin ostolaskujen käsittelyyn ja meillä on niin kuin meillä kun asiakasyrityskohtaisesti koulutetaan meidän tekoälymallit, niin siihen koulutukseen tarjotaan näille tekoälylle kutakuinkin kaikki se historiadata, mitä on kyseisestä aina sitten järjestelmässä saatavilla. Eli se, että mikä siellä kyseisellä tekoälymallilla esimerkiksi on niin kuin joku tietty painotus tai oppi, jonka perusteella se tekee jonkun tietyn päätöksen, niin sehän on aika hankala problematiikka lähteä sitä ylipäätään selvittämään. Kun se opettaminen, mitä mekin tehdään siellä niille tekoälymalle, niin siinähän tavallaan niitä malleja koulutetaan niin kuin monta kertaa ja sitten niistä koulutuksista parhaiten suoriutunut malli, niin sitähän sitten viedään aina tuotantoon. Niin en tavallaan ihan suoraan näistä linkkejä, että mitenkä tämmöisessä tavallaan tekoälymaailmassa se on, tai mun on vaikea hahmottaa sitä, että mitenkä pystyisi tuon edes ylipäätään niin kuin tässä tekoälymaailmassa antamaan vastauksen tuohon kysymykseen. Ok, sitten sä tuossa esityksessä kysyit, että millä muotoa tätä pystytään niin kun parantamaan tätä laskuja ja vaihtoehtoinen validointi, ja se on saanut täällä valtavasti peukutuksia, että validointia, ja kommenttina, että validoinnin pitäisi olla pakollista. Meidän kokemuksen mukaan verkkolaskusanomien sisältö on vielä aivan liian usein kuraa. Siitä vaan eteenpäin vietäväksi sitten validoinnin ilosanomaa sinne. Kyllä kannatusta löytyy ihan huikeeta.
Täällä on myös minimitieto sisältöeheys, tarkistus sekä yksiselitteisemmät käyttötavat sanoman eri kentille. Näistä olisi hyvä aloittaa, plus tietenkin tekninen validointi, verkisto-ongelmat YMS. Täällä on näitä validoinnille monta eri vaihtoehtoja ja täsmennyksiä, mutta että varsinaisia kysymyksiä täällä nyt ei enää ole kommentteja tähän validointiin. Saa paljon peukkuja. Mutta oleeko täällä nyt kysymyksiä sieltä? Yksi kommenttikysymys vielä. Joo, tuosta validoinnista, niin Pirjo, onko se nyt valtionhallinnon kaikissa vastaanottojärjestelmissä, siis onko se päällä se skematron validointi? Te ette niin kuin pakota kumminkaan, että teille tulee läpi myös tavallisia, ei. Joo, kun tämä on tavallaan se ongelma, että nyt puhutaan, että validointi olisi hyvä, se olisi kaikkien mielestä hyvä, mutta se pitäisi uskaltaa pakottaa päälle, niin miten sen uskaltaa tehdä? Kuinka moni lasku hylkää? Niin. Tavallaan. Tuohon kun joku keksii ratkaisun, että millä saadaan se EN 100-prosenttiseksi, niin sit voi pakottaa. Tästä peukutuksesta ja kommenteista niin kun päätellen voisin ainakin itse vetää semmoisen johtopäätöksen, että tämä hypoteesi ja tämmöinen salapoliisityö tässä taustalla on ollut oikean suuntaista, että mekin ollaan nyt oikein äärellä. Tämä on ihan huikeaa, että tästä keskustellaan ja ylipäätään tämmöinen foorumi olemassa, missä voidaan käydä keskusteluaiheen parissa. Ja haluaisin todellakin kiittää Tiekeä siitä, että tämmöisen mahdollisuuden järjestätte ylipäätään, että pääsin tänne näin teille meidän näkemyksiä ja ajatuksia jakamaan myöskin. Joo, tervetuloa Verkkolaskufoorumiin. Kiitos oikein paljon. Muutkin saa tulla kyllä liittyen. Hetki, kysymys missä? Oi. No kommentti, ei se mitään. Tuosta validoinnista vaan kommenttina näin niin kuin operaattorin näkökulmasta, että kyllä se nimenomaan se etenemismalli on se, että pyytäkää ja vaatikaa niitä standardin mukaisia laskuja, joille sitten tehdään meille kaikille se validointi jo nyt, että nyt jos operaattorin välitysverkosto laittaisi päälle vanhoille versioille validoinnit ja säännöt, niin siinä pysäytettäisiin hyvin äkkiä koko Suomen verkkolaskuliikenne toviksi, koska ne laskutusjärjestelmät on nyt niin kuin tuottaa sitä kuraa ja ne pitää saada ensiksi kuntoon. Että kyllä se menee tätä kautta, että vaaditaan standardin mukaisia laskuja. Kyllä, jees. Joo, kiitoksia.